Se on morjesta. Tällä kertaa me ollaankin täällä pihalla meidän kylpypuution parissa. Eli meillä on toi vanha kylpypuution lämmitin. Alkaa olemaan siinä kunnossa, että se ei enää hirveästi kestä kasassa. Niin mä teetätin kaverilla tällaisen lämmityspöntön, mikä pitäisi asentaa tonne toisen penkin sisään. Niin tällainen muutostyö nyt tässä olisi. Eli tää mun vanha pönttö kohta putoo tonne tynnyrin sisään. Ja siellä on lämminvesivaraajan kierukka tuolla. Se on varmaan jo mennyt jäihin. Sitten oli erillinen pumppu tuossa letkujen päässä. Se on vienyt jo sisälle. Niin tää uusi lämmitin. Siellä on vesivaippa tuossa ympärillä ja sitten tulipesä on tuossa sisällä. Ja vesivaipasta tulee sitten tollaiset oksat tonne ylös ja tonne alas. Ja ne pitäisi sitten tulla siihen jalkatilaan. Niin aletaan katselemaan mitä tästä tarvii purkaa, että me saadaan tää asennettua sinne paikalle.
Nyt seuraavaksi sitten laitetaan tonne tällaiset silikooniset letkut. Nämä menee just siihen sarpen päälle. Vedetään lemmari tähän toiseen puoleen ja tää toinen puoli tulee sitten ton sisäosan kanssa tasan. Tästä nyt joutui muutaman noista penkin laudoista naputtelemaan irti, että me saatiin toi lemmari tonne kiristettyä. Eli tällä viisiin ne nyt sitten pitäisi tänne saada, eli ne on tän laudan kanssa tasassa tää kumilutsukka. Ja sitten meillä on tossa viirassakin reikä, sen kumin kokoinen. Ja seuraavaksi sitten, kun saadaan tää paketti takaisin kasaan, niin tehdään tähän pressuun reikä ja sitten painetaan se tonne ton kumin sisään ja siihen tulee sitten sellainen holkki, mikä pitää sen tiiviinä. No niin, nyt meillä on pari tällaista pätkää. Käydään laittamassa nää tonne paikalle. No niin, nyt meillä on molemmissa tää holkki painettu tonne silikooniputken sisään ja sitten tää pressu jäi ton holkin ja sen silikooniputken väliin. Se tulee aika napakka, mutta jos se alkaa vuotaa sieltä välistä, niin sitten ottaa ton holkin pois ja vetää vähän silikooniliimaa sen putken ja tämän pressun väliin. Niin se pitäisi tiivistää sitten sen viimeinen. Mut nyt alkaa olla sen verran pimeä, että taidetaan jättää tää paljon täyttäminen, putsaaminen ja täyttäminen huomiselle. Mutta palataanpahan kohta. No niin, nyt meillä on purkki suunnilleen penkkiin asti täynnä vettä. Voidaan alkaa katsoa tätä lämmityshommaa. Eli meillä tänne pönttöön tulee tälle arina. Se on tuolle puolipyörille putkelle tehty. Täällä on rosteriputkista nämä reunimaiset kiskot. Ja se tulee tänne pohjalle.
näin ikään. Ja sitten lataamaan vähän klapia pyttyyn. Koska mä oon laiska sytyttäjä, niin mä en laita sinne ollenkaan noita mitään paperituppoa tai muutakaan, vaan otetaan tosta ihan kaasu tohon. Parkeerataan se tuohon noin. Sillä luulis lähtevän. Näihin kuviin meidän on hyvä lopetella ja jatkaa lämmittämistä. Päästään sitten uuden vuoden raketteja katselemaan täältä paljusta käsin. Mut kaikille hyvää, oikein hyvää uutta vuotta ja olkaahan rauhassa, älkää särkekö itseänne. Se on moro.